Tervetuloa takaisin Crusader Kings 3:n pariin. Ihan aluksi haluaisin kiittää kaikkia uusia tilaajia, kun olette löytänyt mun kanavan ja tilannut, että ilmeisesti videot on ollut ihan riittävän hyviä sitten. Kiitos teille siitä. Jaha, siinä on meidän mielus ja perheen kanssa tossa heti tässä alkumenussa. Meidän vaimo onkin yllättävän pitkä nainen näköjään. Mut ei kai se auta kun hypätä sitten peliin. No niin, ollaan nyt täällä pelissä ja mennään ihan ekana tänne hovitäppiin. Täältä löytyy meidän vangit. Meillä on tää Ihalan tytär täällä vangittuna silloin, kun me käytiin vähän reidaa Ulvilaa. Voitais nytte pyytää vähän rahaa, niin vapautetaan tää lapsi pois meidän vankilasta. Ihala olisi valmis maksaa 32 kultakolikkoa meille siitä hyvästä, että Titti pääsisi kotiin. Ja hän todellakin suostuu, koska se on niin rakas. Oma lapsi on rakas hänelle. Plus 200 on tuo mielipide tähän asiaan. No, eiköhän me oteta sieltä ilmaiset 32 kolikkoa, niin mikä ettei. Pistetään peli juoksemaan, niin katsotaan tuleeko se hyväksyyks hän sen. Siinä tulikin, että hyväksy mun tarjouksen lunnaista ja Titti Virtanen on palannut hyvässä kunnossa takaisin kotia. Hyvä diili. Ja samalla tää ilmoittaa, että Titti on lähtenyt meidän vankilasta pois. Sitten toinen juttu täällä hovitäpissä oli tää lääkäri, eli hovilääkäri voisi hommata. Mut meillä pitäis... Mitäs tässä nyt sanottiinkaan? Pystyyks mä sen suoraan täältä... Missäs? Hetki taas, Council. Joo, täältä pystyy suoraan tän meidän papin laittamaan meidän hovilääkäriksi. Ja se nostaa myös samalla hänen mielipidettään meistä 15, että se on ihan ok. Hän tykkää meistä jo plus 22, mikä on ihan ok. Meidän vaimothan ei tykkää meistä. Näköjään, koska hän on eri kulttuurista ja eri uskosta kuin myöni. Hän ei ole ihan tyytyväinen. Mikäs siellä oli muutakin? Anteeksi antoa synti. Ilmeisesti hänen uskossaan. Mikäs se usko nyt olikaan? Asatru. Joo, siellä on syntejä. Deceitfulness, pelkuruus ja sitten anteeksi antaminen. Ja hyviä puolia tässä uskossa on olla tämmönen helposti äkäistyvä, eli helposti vihastuva, rohkea ja kostonhimoinen. Et aika mielenkiintoinen usko on näillä Norjan porukoilla. Heillä on nää opit on, että esi-isien palvomista niinku meilläkin, ihmissacrificeit, eli ihmisten uhraamista, ja sitten ne on tosi sodanhaluisia. Sodanhaluista porukkaa. Tää on se ihan mielenkiintoinen usko. Pitäisikö jo käännyttää koko Suomi Asatru-uskoon? Voisi olla mielenkiintoista. Ruvetaan polttamaan meidän hovin jäseniä, että saadaan Jumala tyytyväiseksi. Me voitais pitää juhlat, lähteä metsästämään tai pyhinvaeltamaan. Voitais vierailla jossain meidän uskon pyhistä paikoista. Saadaan mitä pidemmälle matkustaa, sitä enemmän saadaan uskonpojoja, eli pajetia. Ja mitä pidempi matka, sen kalliimpi. Minimihinta olisi 50 kultakolikkoa. Ja sit kun sen on tehnyt kerran, niin ei voi tehdä 15 vuoteen uudestaan. Me voitais järjestää fiisti. Vähentää meidän stressiä, nostaa vassaleiden opinioneja. Mut kun meillä ei oo noita vassaleita, niin heidän mielipiteen nyt ei hirveesti oo väliä. Tai sit voitais lähteä metsästämään. Se laskee stressiä, meillä ei oo sitä, mut me saadaan ehkä prestigeä siitä hyvästä. Ja tämmösenä klaaniporukkana, niin prestige oli meille hyvä, me voidaan käyttää sitä ostaaksemme asioita. Eikä me lähetä metsästämään. Jaahas, pistetään peli pyörimään taas. Ja nyt meillä oli tää rahaa ton verran. Mä mietin, että olikohan mulla jotain, mihin mun piti käyttää sitä. Mä en vielä rupea rakentamaan mitään, kun se taisi maksaa just tasan 82 esimerkiksi tää Catering Hall.
Meiltä menis kaikki raha siihen. Tai sitten voitaisiin hakea marketit ja saataisiin vähän lisää verotuloja. 0,4 kultakolikkoa per kuukausi, mikä nostaisi meidät 1,5 per kuukausi. Ja mites meidän claimin fabrikeittaaminen menee, se on melkein valmis. Sitten päästään vähän sotimaan. Jos jäät häivy mun alueelta, niin sä kuolet. Elikkä nyt tuli ensimmäinen eventti tähän metsästykseen liittyen. The food truly is the mantle of the poor, but as the stack flees in panic from foraging peasants, I feel my patience wearing thin. Surely there must be better things to do in Porvo than picking roots and mushrooms. Eli tää meidän mielus valittaa, että viimeinenkin stäkki lähtee veke ja ei oikein löydy muuta Porvoon metistä kuin kerätä juuria ja sieniä. Me voidaan pyytää vartijat ajamaan nuo peseantit pois mun metsästysmailta. Saadaan 150 prestikeä, mut sit taas meidän nuo alamaiset on vähän äkäsiä, koska ne on ajettu pois täältä metsistä. Tiputtaa meidän yleistä suosiota miinus 30 pojoa. Toinen vaihtoehto, että voidaan antaa vähän rahaa niille, että ne pysyis pois sen aikaa, kun me ollaan metsästämässä. Me menetään 15 kultakolikkoa, mut saadaan 100 pajetia. Ja meidän suosio nousis plus 30, sen lisäksi myös meidän alueiden kehitys nousis plus 10% per kuukausi. Mikä meillä sen verran on rahaa, että voidaan nyt vähän maksaa, että saadaan me tästä rauhassa täällä metissä. Jaahas, niin joo. Katotaas, että tää kaveri lähtee kotiin. Hyvä, se meni naapuriin reidimään. Ja seuraava eventti. Elikkä meidän metsästys on päättymäisillään. Me mautotaan meidän hevoset, jätetään nää metsästysmaat taakse. Palvelijat valmistelee meidän peura- ja muurriista paluumatkaa varten. Luonnon kutsu on aina suuri seikkailu ja tää reissu toi sekä hyvää että pahaa ihan riittävästi. Ja nyt on aika jättää tää seikkailu taakse. Saadaan 150 prestikeä ja metsästyseventti päättyy. Eli ihan hyvä. Pitäisköhän meijänkin vähän reidiin lisää rahaa, kerta ei tässä nyt oikein muutakaan oo. Ai niin, me voitais rekruittaa vielä yksi metsänvartija yksikkö. Koska meillä on taas tää prestikeä sen verran. Toisin me tehdään miinus prestikeä, koska lataahan nyt se lukkoon. Me ollaan meidän jalkavaimolimitin alapuolella, sehän me tiettiinkin, mutta sen lisäksi meillä on tää meidän sotajoukot, eli ei levit, vaan nämä meidän ammattisotilaat ei ole nostettu, niin se tuo meille aika ison penalty, niin meidän pitää ne pistää niinku valmiiksi tonne niin sanotusti kutsua koolle. Yliverottaminen aiheuttaa rikollisia Tavastiassa. Omaisuusvero tippuu 20%, ja alueen kehitys tippuu 50%. Tää johtuu sitten, koska meidän stewardilla on huono stewardship skilli. Sitten mä haluaisin tietää, miten mä pystyn vaan nostamaan pelkästään nämä. Enkä levejä. Täällä on Race All Armies, se Raiders ja Race All Armies, missä on Race Men at Arms. Tässä voidaan luoda, mutta mistä me voidaan kutsua heidät koolle? Tosta voidaan tuhota se. No pitää katsoa kohtaa. Eiks meillä ole ketään hyvää stewardia tässä koko hiton mestassa? 11, se on nainen, sitä ei tietenkään voi pistää stewardiksi. Koska tribali, eli klaani aika. Katotaas, 9885, eli ei ole oikeastaan ketään. No voi harmi, ei auta ku ottaa penaltua meidän stewardi holtittoman ja huonon työskentelyn takia. Joo, eli nopeasti vilkasin tossa, että onnistuuks tää Men at Armsin reissaaminen, mut ilmeisesti tää ei pysty kun nostaa vaan kaikki armeijat ja sit splittaa ne
erikseen ja disbandaan loput. Aika typerää, ettei pysty vaan suoraan nostamaan tätä palkka-armeijaa. No ei se mitään. Otetaan nyt koko armeija, kun käydään vähän reidit tuolla Turussa. Turussa ei ole loottia. Tuollakaan ei ole loottia. Pistäis hetkeksi pauselle tää. Katsotaan, missä olisi vähän rahaa. Tuolla olisi 2 kolikkoa, 0. Mites täällä? 0. Tuolla olisi 3. 12. En tiedä vaan pystytäänkö myö reidaamaan niinku täällä asti. Kokeillaan. Sillähän se aina selviää, kun kokeilee näitä juttuja. Uusi peli on uusi peli. Eihän sitten minkään maha. Sitten samalla mä mietin tätä Ruotsia. Upplandia täällä. Jarl Björn the Ironside. Ja pitäisi vähän varmaan ehkä yrittää päästä parempiin väleihin hänen kanssaan. 26% chanssi onnistua. No ei se sit ihan. Hän ei meistä ihan tykkää. Uskon takia lähinnä. 13 ei toikaan nyt niin hyvä oo. Personal diplomacy on -10. No ei sit yritetä vielä sitä temppua. Mä yritin jos sais Ruotsia vähän parempiin väleihin, niin se tois turvaa meille, jos sais lopulta sen alliancen heidän kanssaan. Mites sun lapset? Sulla on Queen täällä, 18-vuotias. Hänellä on jo mieskin Ruurikki. Heille ei oo vielä lapsia. Ei voi edes tehdä sitä kautta tota alliance yrittää, että ois sieltä hommannut mun pojalle tulevan morssiammen. Katotaas pystytäänkö me reidaamaan. Pystytäänhän me reidaamaan musta saarta. Siellä oli 12. Ihan hyvä määrä. Pitää vaan katsoa, ettei kukaan livahan meidän alueelle, kun me ollaan noin kaukana. Noni, eli Pihla on saanut valmiiksi ton meidän claimin. Tervehdys, päällikkö Mielus. Olen salassa selannut läpi muinaisten ja kenties vähän epäilyttävienkin dokumenttien. Minulla on vihdoin tarpeeksi materiaalia, jotta voidaan esittää sinua todelliseksi hallitsijaksi Finland kunnassa. Todellakin voisi väittää sinua jopa koko Finland maakunnan oikeaksi hallitsijaksi. Terveisin, Papitar Pihla. Jahas, elikkäs, oi hitto. Eli me saatais koko maakuntaan tällä toi kleimi, mut aika hiton kallis on tuo kleimi kyllä. Täällä me saadaan vaan tuohon yhteen kuntaan. Ja sekin maksaa 81 kultaa, et ei hitto. On kyllä kallis tässä pelissä lähteä sotimaan, tai siis tekemään näitä fabricating claimeja noihin toisiin. Mut ei kai se nyt auta kun maksaa, nyt on vähän tappiolla, mut kunhan me tuodaan täältä lootti kotiin, niin me päästään takaisin positiiviseen kassavirtaan. Noni. Elikkä Mustasaaren kaupunki on kaatunut mun reidareiden jaloissa ja me ollaan saatu paljon kauniita ja kiilteleviä aarteita satajalan kokoelmasta, mistä voidaan valita. Joukot odottaa valmiina mun käskyä ja suuntimia. Elikkä me voidaan ottaa paljon plunderia, mikä tois meille. Mustasaari saisi tommosesta mikä toi modifier, niinku recently sacked, mikä nostaa popular opinion by +20. Heidän development progress puuttuu +40. Me osahan 30 kultaa, 75 prestigee ja 10 stressiä, koska me ollaan anteeksi antava luonteeltaan. Eiköhän me nyt 10 stressiä pystytä ottaa ja saadaan vähän lisää rahaa. Mikäs sen mukavempaa? Sitten palataan kotia. Palataan kotiin meidän saalin kanssa. Nyt on jo 20 kultakolikkoa positiivisella toi meidän rahatilanne. Plus sitten se luutti, mitä nämä kaverit tuo. Tavastialta lähti tää Rosvot pois. Eli siellä on vähemmän kuin Rapsonia nyt. Tavastia on täällä. Joo, siellä on ihan. Ei näytä olla mitään negatiivisia modifiereita tällä hetkellä.
Tuolla reiditään kovasti Olavinlinnan pojat. No niin, saatiin 12 kultaa ja 12 prestikeä. Sitten katsotaanpas tää. Hän ei oo kovin tyytyväinen. Hän ei oo tyytyväinen. Sulla oli 700 sotilasta ja mulla on 1100. Mites paljon sulla on 200? Okei, me pitää dispäntää meidän joukot ennen kuin voidaan tehdä tuo sota. Sota aloittaa. Käs sinne nytten. Pystyks mä muuten nyt ihan mielenkiinnosta, jos me nyt tehdään näistä se oma joukkonsa. Siirretään ne vaikka tonne nyt toistaiseksi ja sitten tää toinen porukka disbandataan. Näin. Pystytäänkö nyt aloittamaan sota, kun meillä on vaan palkka-armeija ylhäällä? Ei näköjään pysty. Ja tässä oli vaan nämä meidän erikoisyksiköt. Sanotaanko, että tuokin aika perseestä, että meidän pitää kuitenkin aina disbandaa, jos me halutaan lähteä sotaan, jos meillä on palkka-armeija. Me saadaan prestigepenaltu siitä hyvästä, että meidän armeija on niinku ei ole ylhäällä. Ei ole niinku valmiudessa. Aika typerää. Mun kleimi on sun kotiin. Joo. Heillä on vähemmän. Meillä on kuitenkin 700 sotilasta, kun tuolla luki 200. Ei kun niin kun me katsotaan tätä Ihalan joukkoa, kun sehän on se pääheepo siellä. Hän on niinku high chiefi. No ei kun lähdetään sit sotimaan. Sit sieltä otetaan meidän kaverit taas ylös noin. Sitten lähdetään heti liikkeelle. Katsotaan vähän mihin on menossa. Jätetään messukylää. Sama suunta se lähtee tuonne pohosempaa. Katsotaan mitä meillä on parempi ne puolustaa. Meillä on enemmän sotilaita. Parempi mennä tämmöistä vasta tai counteri ja parempi komentaja. Ne on kuitenkin taikametsässä, ne saa puolustusponuksen siihen, koska se kuuluu meidän uskoon. Kyllä mä uskon, että me pärjätään heille, ne he lähde nyt karkuun. Ei kerennyt karkuun. Heillä on aika selvä. Voidaan tosta katsoa noita rolleja, niin aika hyvin näyttää meidän edus kääntyvä. Paitsi, että tappoi mun Counselorin. Persketti viekö, kuka se oli? Se oli mun ihan Chancellor itse. No sit se on ylennettävä lementti siihen hommaan. Kyllä tää Suomi pyörii, vaikka yksi kaveri kaatuu. Ja Pihlasta on tullut novis, eli aloitteleva lääkäri. Kaato miten hyvin voitettiin. Ei tehnyt edes tiukkaa tää tappelu. Siihen kaatui Ihalan joukot. Sit käydään vähän siekettämässä ja itse asiassa mennään suoraan heidän kapitaaliin, niin sit saa enemmän pojoja. Ja Soini tosiaan kuoli Ruoveden tappelussa. Soini saa nyt kevyet mullat olla siellä. Hän teki tehtävänsä niin sanotusti. Vähän jahataan kavereita ja sit käydään valtaa tuo niiden Ulvila tuolta alta poiesia. Hyvän säkällä me saadaan, aha. Aslaukki on synnyttänyt pienen pojan meille. Nyt pitäis päättää hänen nimensä sitten. Mitäs me on keksittäs tälle pikkupojalle nimeksi? Siitä voisi tulla vaikka Leeni. Noniin.
Noi. Käyväs vilkassa. Siellä on nyt Leevi Hämäläinen ja Lalli Hämäläinen. Sori, että me nyt hyökätään uudestaan, että ette ole paljon kerännyt rekruuppaamaan. Miksi hitos tää mun joukko käveli noin typerän näköisesti? Ja taas näyttäis rollit. Hannu Rova tappo Olavin vihollisilta. Ihan hyvin näyttäis kaatuvan taas viholliset. Meillä on 15% jo varskore meidän puolella. Hoitakaahan nyt loppuu se rollit ihan hyvin ja se tuli voitto. Sit aloitetaan tää Ulvila Siege. 20 päivää menee noin, että me saadaan tää Ulvila kaavettua. Sit sen jälkeen hyökätään tonne Turkuun, koska se on se meidän päätavoite, niin sit saa kovat pisteet, kun sen saa haltuun. No nää menee vähän lepäilemään sinne. Nyt voidaan pistää vähän nopeutta peliin. Meidän se lähtee hyökkäämään 300 sotilaan meikäläisen alueelle. Mä oon ihan varma seuraaks sitä hyvää sulle, mut meen nyt vaan. Kyllä mä tuun kotiin sitten puolustamaan, kunhan mä hoidan täällä homman. Toisaalta mä haluaisin voinut ottaa tästä jonkun 600 sotilasta ja ottaa nää tästä ja 400, noin, ja otetaan vaikka 100 tieto sinne johtamaan ja menkähän metästämään kaverit sieltä. Sillä aikaa työ saatte siekettää 300 kaverilla. No tää päättyykin ihan justiinsa. Ei paljon puuttus, noin, nyt se on meillä. Sitten tää 300 kaveri lähtee tonne meidän päämestaan. Eli Turkuun piirittämään ja no itse ei tarvikaan, me ollaan näköjään. Me saatiin taas toi Ihalan tytär vangittua. Ja jopa hänen tytär ja poika molemmat saatiin vangiksi. Nyt iskä oli jättänyt vähän niinku lapset vahtimatta ja lähtenyt ite sotimaan. Elikkäs nyt me otetaan täältä Enforced Demands. Me saadaan tuo Chiefdom of Finland 10 feimiä. No meillä ei nyt Allyja ollut mukana. Tai mikä siinä? Elikkä Ihala laittoi meille viestin tästä voitosta, että feikki Chiefi Mielus. Toivon mukaan viisaus pettää sinut. Ja sä oot suurempi vihollinen, mitä hän ikinä osannut kuvitella. Mutta koska hän haluaa lopettaa tämän verenvuodatuksen, niin hän suostuu mun pyyntöihin. Ja näin me saatiin haltuun Turku. Turku on nyt sitten meikäpojan. Teijät voi dispään tätä. Työ voi sitten pysähtyä. No menkää sitten sinne, koska te olette jo niin lähellä. Työ hävisi tästä. Nää meidän palkkajoukot, noi. Tehdään siitä oma yksikkönsä ja sitten tää toinen yksikkö me dispendetään. Näin, ja tää dispendiin. Eli nyt meillä pitäisi olla sitä prestigefonusta, koska meillä on kaikki meidän palkka-armeijan joukot valmiudessa. Meillä on yksi lifestyle-perkki. Mikäs täällä on strategisti? Katotaas, mitäs tää antais. Tää antais meille ihan hitosti kaikki, eiköhän me oteta se. Saadaan hevosjoukoille toughnessia, pursuittia, niin sitten ole raskalle hevosjoukoille sama juttu, sit sekä skirmiselle damakee ja toughnessia, eli kestävyyttä lisää. Mut hei, tästä on hyvä jatkaa sitten ensi kerralla. Meillä on kaksi vankia, ne hoidetaan taas niitten toi lunnaat, ensi kerralla saadaan rahaa. Sitten me tehdään Turusta varmaan meidän pääkaupunki. Se onkin County Capital. Mutta kysymys kuuluu.
Perskele, osuhan nyt. Tää on Realm Capital. Mä haluisin tehdä tuota Turusta meidän Realm Capitalin. Ja tosta napistahan se onnistuu. Hyvä. Elikkä nyt Turku on meidän pääkaupunki. Se on hyvä. Se on aika hyvällä strategisella paikalla ottaa huomioon Ruotsin läheisyydet ja muutenkin ihan historiallisestikin tarkka paikka, missä oli Suomen pääkaupunki. Ennen kuin se siirtyi Helsinkiin. Jees, mutta ei muuta kuin kiitos kun katsotte videoa ja palataan ensi kerralla taas Crusader Kings 3 pariin. Muistakaa tykkää ja subscribea, jos haluatte saada ilmoituksia mun uusista videoista ja kronikuittaa. Morjens!